Hei ja tervetuloa katsomaan uutta videota. Tällä videolla minä piirrän sauropakanaksin ja kerron siitä tietoa. Sauropakanax oli noin 10-13 metriä pitkä lihansyöjä dinosaurus. Sen häntä auttoi sitä pitämään tasapainon juostessa. Tämän pedon fossiileja on löydetty Oklahomasta. Tällä pedolla oli terävät kynnet ja terävät hampaat saalistusta varten. Sauropakanax eli jurakauden loppupuolella. Sauropakanaksin nimi tarkoittaa suurinta liskonsyöjämestaria. Kiitos kun jaksoit katsoa videon loppuun asti. Ja toivottavasti tykkäsit. Hei hei!